Hei vaan kaikille, ja mie ja Hanna tuodaan terveiset keväisestä Hollannista ja tuodaan terveiset MDFT-terapian kokemuksista laitoshoidosta. Ja mie olen Outi. Ja mie olen Hanna. Ja pitkin päivää täällä on kulkenut nämä teemat toivo, toimijuus, osallisuus, myönteinen minäkuva ja turvallisuus. Ja me jatketaan näistä teemoista. Ne kulkee täällä hyvin pitkälti myös meidän esityksessä. Että asian ytimessä ollaan, myös Hollannin näkökulmasta. Kyllä, todellakin. Ja nyt ihan tähän meidän ohjelman alkuun, niin haluaisin vielä sanoa sen, että tuossa lopussa me ollaan jätetty aikaa hieman, tai tarkoitus olisi jättää aikaa, yritetään esittää asia sillä tavalla, niin mahdollisille kysymyksille kaikki on tervetulleita kysymykset, ja yritetään pysyä aikataulussa. Elikkä me Outin kanssa ollaan osa tätä meidän Exoten MDFT-tiimiä. Ja tähän kuuluu kaiken kaikkiaan 8 työntekijää, joista kaksi toimii supervisoreina, elikkä porukan vetäjinä ja sitten myöskin terapeutteina, ja yhteensä meitä on 8. Ja tämän MDFT-terapian pääpaikka sijaitsee Hollannissa, ja siellä tosiaan käytiin siellä Leidenissa. Ja siellä toimii MDFT-akatemia, joka on Euroopan pääpaikka MDFTlle ja näin ollen kouluttaa terapeutteja ja hallinnoi terapeuttien lisenssejä. Ja samalla MDFT-akatemia vastaa myös palvelusopimuksista eri organisaatioiden kesken, joista muun muassa Exote on yksi. Ajatellaan, että kaikille ei välttämättä sano, mitä tämä MDFT-kirjain yhdistelmä, niin siitä syystä vähän kerrotaan, että mitä se tarkoittaa MDFT. Eli se on monimuotoinen perheterapia, ja se on nuorten päihde- ja käytösongelmien hoitoon kehitetty perhekeskeinen työmenetelmä. Tulee Jenkeistä. Kaikki viisaudet hän ajautuu aikanaan ensi Eurooppaan ja sitten myös Suomeen. Ja tosiaan me tehdään työtä nuoren ja perheen arjessa. Ja keskeistä tässä terapiamuodossa on nuoren ja vanhemman vuorovaikutuksen muuttuminen. Ja sen eteen tehdään töitä, että siitä tulee rakentavaa. Ja tosiaan me työskennellään yksilö-, perhe- ja verkostotasolla. Ja tehdään sitä työtä samanaikaisesti kaikilla niillä tasoilla, missä sitä pulmaa tai ongelmaa on. Ja sen muutoksen on toteuduttava tosiaan niin kuin kaikilla siellä tasoilla, missä sitä on ilmennyt. Ja me olemme jättänyt tuonne Hannan kanssa MDFT-terapia-esitteitä, mitkä on vapaasti sieltä otettavissa. Ja siinä on myös minun yhteystiedot, käyntikortit. Hanna valitettavasti unohti omansa töihin, niin siksi siellä on vaan minun. Niin jos haluatte kenties lähestyä meitä lisäkysymyksillä liittyen tähän meidän esitykseen, niin yhteydenotot ovat tervetulleita. Eli Hollannin matkalla meidän tutustumiskohteet olivat kaksi erilaista suljettua laitosta. Ja nämä laitokset oli tarkoitettu nuorille ja käytiin semmoisissa paikoissa kuin Midgard ja Schlakenbosch. Ja Hollannin järjestelmä nuorten haasteiden ja ongelmien kohdalta poikkeaa Suomen järjestelmästä aika lailla. Eli Hollannissa nuoriso-oikeus on taho, joka vastaa nuorten sijoituksista erilaisiin laitoksiin. Ja nimenomaan niin, että oikeus siinä vaiheessa, kun katsotaan, että nuori ei enää pärjää normaalin avoimin yhteiskunnan keinoin, niin siinä vaiheessa oikeus katsoo, mikä tätä nuorta auttaisi kaikista parhaiten. Sen sijaan, että esimerkiksi nuorisovankila tulisi kysymykseen, niin nuorelle mietitään, että minkälainen sijoituspaikka, jossa nuori voisi saada kaiken parhaan mahdollisen hoidon ja avun, niin siinä kohtaa oikeus valitsee nuoren parhaaksi tämän paikan. Ja näissä yksiköissä, molemmissa mihin me tutustuttiin, niin vahvasti nousi esille tämmöinen päivittäinen rutiini, joista myös tuossa vähän myöhemmin vielä puhutaan enemmän. Ja hoito näissä laitoksissa etenee todella strukturoidusti tiettyjen tavoitteiden ja hoitosuunnitelmien mukaan ja etenee vaiheittain. Ja kesto voi olla esimerkiksi noin 1,5 vuotta näissä laitoksissa. Tai yhtä lailla sitten, jos 1,5 vuoden jälkeen niin kun havaitaan, että vielä ei ole aika
täältä siirtyä pois, niin sitä aikaa jatketaan yksilöllisesti. Kyllä, kyllä. Että kaiken tavallaan laitoksesta pois siirtymisen edellytys on se käytöksen muutos ja se kyllä, kyllä. Siihen juuri näin. Ja yleensä näissä prosesseissa on mukana lastensuojelun virkailija, jota ehkä Suomen olosuhteissa voi verrata sosiaalityöntekijään, joka on lastensuojelusta esimerkiksi. Ja täällä Slakenbosissa MDFT on ollut osana laitoshoitoa 10 vuotta, eli siellä on pitkät perinteet. Ja Hollannissa MDFT-terapia on ollut yksi palvelumuoto, semmoinen 11 vuotta. Ja sitten täällä Midgardenin, se on vasta alussa. Siellä on alkanut 4 vuoden projekti, missä sitten on koulutus tämmöiseen Family Centered Programmin kautta. Sitoutetaan ensin työntekijät sen taakse, ja sitten siellä on myös semmoinen pilotti, missä niin kuin keskeisesti lähdetään aktivoimaan ja vastuuttamaan sitä nuorta ja vanhempia tekemään niitä valintoja, missä sitten työntekijät on rinnalla kulkijoita hyvin vahvasti. Sitten me haluttiin nostaa tähän täältä Midgardenin tämmöinen ajatusmalli nuorten vahvistamiseen. Näkyykö se millä tavalla sinne takapenkille? Ja tosiaan, kun me ollaan tämän päivän aikana puhuttu täältä siitä nuoren myönteisestä minäkuvasta ja sen vahvistamisesta ja uskon luomisesta ja toivon luomisesta. Ja myös työntekijäthän ollaan niin kuin avainasemassa siinä sitä työtä tekemässä. Niin se on hyvin keskeinen ajattelutavan lähtökohta täällä Midgardenissa. Ja esimerkiksi nyt jos tässä nostaa joitakin semmoisia keskeisiä asioita, että nuorena sä olet itse voima sen toiminnan muutokseen tai oman käytöksen muutokseen siinä omassa elämässäsi. Se itsensä tutkiminen ja se, että sä voit itse vaikuttaa siihen, mikä siuta on tukevaa ja mikä ei. Sä itse päätät sinun tavoitteet, muutoin joku muu tekee päätökset sinun puolesta. Ja sitten myös semmoinen ajatus siitä, että viisautta laittaa oikeat asiat ykköseksi. Se ei ole aina niin kuin mielenkiintoista, hauskaa, kivaa, mutta pitkällä tähtäimellä sitten se huomaa, että aivan, se työ kannatti. Suhteessa ei tarvitse olla häviäviä, on aina semmoinen win-win-tilanne. Ja esimerkiksi se, että etsi ensin ymmärrystä ja vasta sitten ymmärryksi tuloa. Ja myöskin korostuu tässä se, että kannattaa tehdä porukalla töitä ja ottaa sitä vastaan, sitä apua, kun sitä tarvitaan. Eli kun, niin kuin tuossa mainitaan, että yhteistyössä toisten kanssa voit päästä paljon pitemmälle kuin välttämättä itseksesi menisit. Ja se kyllä siellä korostuu, kun käytiin näissä. Kyllä. Eli tuossa äsken oli Midgardenin tätä mallia ja tässä on nyt sitten täältä Slakenbosista työskentelymallia, jota meille esiteltiin. Ja ihan yhtä lailla myös tuolla Midgardenissa se hoito perustuu tämmöisten tiettyjen kulmakivien ympärille. Eli päivittäinen rutiini, mikä koulussa ja niissä erilaisissa ryhmissä ja siinä yhteisössä on, niin se on se, mikä ohjaa sitä hoitoa ja sitä päivittäistä arkea siellä laitoksessa. Ja tuossa toi group tarkoittaa sitä, että he käyttää käsitettä group home siitä tavallaan siitä yhteisössä, missä se lapsi ja nuori asuu. Eli se ryhmä tuo myös omat rutiinit ja tietyt sopimukset ja tietyt säännöt, millä yhdessä mennään eteenpäin ja sitä arkea eletään. Kyllä, ja minun mielestä siellä se yhteisöllisyys näkyy tosi vahvasti. Siinä, niinpä, sehän se oli. Koko päivittäisen rutiinikulmakivi on myös se koko ryhmä, mikä siinä toimii. Aivan. Ympärillä tukee toisiaan. Juuri näin. Ja sitten siinä oli laitettu tasojen tai askeleiden mukaan edetään. Siellä on esimerkiksi tämmöinen ykköstaso, että vähän niin kuin tasotutaan siihen, kotiudutaan, asetutaan siihen sen yksikön arkeen. Ja sitten se ei tarkoita sitä, että silloin ei työskennellä, mutta että yhtä lailla niin kuin täytyy ottaa, niin kuin Tanja täällä heitti, että jotenkin siihen kokea se omaa paikkaksensa sen nuoren se
se yhteisö, mihin tulee. Kyllä, ja se on varmaan nimenomaan myöskin työntekijöille iso vaihe siinä, kyllä, ottaa se kyllä. Ykkösvaihe, että saadaan se nuori sinne. Juuri näin. Niin. Ja sitten siinä on välissä tämmöinen 2A-taso, 2B-taso, ja kolmostaso oli sitten sitä, missä niin kuin ollaan paljon kotona ja aletaan suuntautua sitten sinne kotipäin esimerkiksi. Kyllä, juuri näin. Ja tietyn tyyppinen tämmöinen, miten palkintojärjestelmä, tiettyjä pisteitä ansaitsemalla, jolla sitä päivittäistä elämää siellä yhdessä ohjaajien kanssa arvioidaan, niin se on se, jolla sitten liikutaan niiltä tasoilta toiselle, että täytyy saada aina tietty määrä pisteitä, jotta voi, eli hyvin nuoren niin kuin omasta ohjautumisesta määräytyy se. Sitten näissä yksiköissä tosiaan on myös tämmöisiä erinäköisiä terapioita käynnissä, ja training and therapy viittaa niihin, eli monenmoista, joista MDFT on yksi, mutta siellä oli myös muunlaisia terapioita käynnissä, jotka toimii yksikön sisällä aivan täysin. Ja researchilla tässä kohtaa tarkoitetaan lähinnä tämmöistä lääketieteellistä diagnostiikkaa, jota myöskin yksiköt tarjoavat omassa toiminnassaan. Ja kaikessa mukana, mihin tässä nyt mennään seuraavaksi, niin on tämä perhe ja nuoren sosiaalinen verkosto ja perhe mukana siinä hoitoprosessissa, kuten kohta kuullaan, niin aivan alusta asti todella tiiviisti. Tosiaan lähestytään nyt sitten sitä, että miten se siellä niin kuin laitoksessa toteutuu. Lähtökohta on tietysti se, että koko henkilökunnalla täytyy olla yhteinen ymmärrys tulla sen koulutuksen kautta, että mitä family oriented care tarkoittaa, mitä se meiltä vaatii, minkälaisia keskeisiä elementtejä siihen kuuluu. Ja siellä myös painotettiin sitä, että on siellä keittiöhenkilökuntaa, siivoojaa, vahtimestaria, kaikki saa tämän koulutuksen. Koska sillä on niin vahva merkitys, että on se yhteinen ymmärrys sillä yhteisöllä ja se, miten he kohtaa niitä nuoria ja vanhempia ylipäätänsä. Joo, ja MDFT:n osalta puhuttiin siitä, että MDFT-terapeutti on mukana heti alusta alkaen. Eli siinä vaiheessa, kun nuori saapuu yksikköön, ei ole välttämättä mitenkään selvää vielä, että minkälaisia terapiamenetelmiä otetaan kunkin nuoren mukaan. Mutta lähtökohtaisesti siinä vaiheessa kaikki on vielä mahdollista, ja MDFT tulee siinä vaiheessa jo mukaan myös siihen arviointiin, kun lähdetään miettimään, että mikä tätä nuorta voisi auttaa, kyllä, millä hän voisi saavuttaa omia tavoitteita. Ja siinä sitten tehdään yhdessä sitä arviota, että tämä olisi se parhaiten tätä nuorta ja tätä perhettä auttava. Hei, mietitään tätä MDFT-kohtaa, kyllä, tai jotain muuta. Ja tosiaan, jos se lähtisi se kohta niin, että se olisi MDFT-terapia, niin sitä työtä tai niitä tapaamisia, istuntoja, niitä toteutetaan alkuun siinä laitoksessa. Ja sitten askel askeleelta lisätään se painotus kotona tapahtuvaksi. Ja hyvin vahva, muistatko Hanna, kun oli se, että terapia-aikanahan on tarkoitus ja oikeus tehdä niitä virheitä. Kyllä, se on ihan selvää ja se ohjaa tosi paljon sitä. MDFT:n etenemistä, niin, ja harjoitellaan siinä, kyllä, kohtaa. Niin. Ja meidän hollantilaiset kollegat totesivat, että me halutaan, että ne perheet ja nuoret, siellä tulee niitä kompurointia tai pomppuja, pomps on the road, että ne on niitä parhaita kohtia, missä sitä niin kuin opitaan. Kyllä, ja nimenomaan sitten mitä edemmäs mennään ja alkaa näkymään se laitossijoituksen päättyminen, niin siinä vaiheessa sitä työtä nimenomaan aletaan enemmän tehdä siellä kotona, ja se tapahtuu niin kuin kotitilanteen tavoitteiden mukaisesti ja sitä suuntaa, että millä tapaa sinne kotiin saadaan sitten jatkumaan tavallaan se työn tulos siinä vaiheessa, kyllä, kun se sijoitus päättyy. Kyllä. Ja sitten siellähän oli se lähtökohta, että se halutaan se MDFT-terapian alku siihen kohtaan, kun se nuori tulee siihen yksikköön, jotta sen kriisin hyödyntäminen pystytään mahdollisena toteuttaa. Muistatko? Muistan. Mm-hmm. Ja sitten niin kuin ajatus siitä, että jos MDFT on alkanut tälle perheelle, niin siellä oli myös kokemus siitä, että se nopeuttaa sen nuoren kotiutumista. Lyhentää sitä sijoituksen kestoa.
ja myöskin niin kuin vielä tuossa on mainittu, että tavallaan se MDFT-terapia voi olla myös mukana semmoisena itsesijoitusta lyhyempi kestoisena jaksona, ja silloin siitä haetaan niin kuin apua johonkin tiettyyn vaiheeseen, ja tavallaan niitä elementtejä tuodaan siihen työhön, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että se jatkuisi koko sen sijoituksena ja myöskään. Aivan. Ja hyvin monimuotoisesti, niin kuin MDFT, monimuotoinen perheterapia, niin tässä näkyy myös se monimuotoisuus Hollannin päässä. Ja sen semmoinen elastisuus ja joustavuus ja mietintä niin kuin yksilökohtaisesti. Ja sitten tietysti, jos se MDFT kulkisi rinnalla sen sijoituksen koko sen ajan, niin sittenhän se ei tietenkään lopu siihen, kun se nuori kotiutuu ja se sijoitus päättyy siellä yksikössä. Esimerkiksi siellä ne meidän kollegat kertoo, että sitä jatketaan vaikka 2 kuukautta. Tai tarvittaessa, mikä aika sitten niin kuin onkaan. Kyllä. No seuraavaksi me haluttiin tehdä vähän tällainen chatting-osuus, että Hannan kanssa kerrotaan aika spontaanistikin siitä, että mitä kokemuksia meille jäi mieleen sinne. Mutta Hanna, me käytiin 2 hyvin erilaisessa yksikössä verrattuna meidän työkenttään. Meillä on molemmilla laitostyön historiaa, työhistoria hyvin vahva. Sinulla pitkäaikaisesta ja minulla tämmöisestä perhetukikeskuksesta, mutta että mikä jäi päällimmäisenä mieleen? No toki paljon ajattelemisen aihetta Suomen systeemiin verrattuna Hollannin systeemiin, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta kyllä minusta oli todella vaikuttavaa siinä viimeisenä päivänä. Meillä oli mahdollisuus tavata 2 nuorta, jotka ovat sijoitettuna tänne Slakenbosin laitokseen. Toinen tytöistä oli ollut jo pidempään ja toinen oli vähän lyhyemmän aikaa, ja molemmilla siinä oli MDFT-terapeutit ovat työskennelleet heidän kanssa, ja sitten nämä nuoret tytöt olivat niin tavattoman rohkeita, kun he suostuivat tulemaan näiden terapeuttien kanssa siihen meidän porukan haastateltavaksi ja kertomaan omia kokemuksiaan, ja jotenkin se tilanne oli heille ihan todella jännittävä, mutta kummasti he siinä sitten rentoutuivat ja saatiin ihan tosi mielenkiintoisia. Niin. Minulla on pari juttua mielessä, mutta mitä sinulle siitä jäi mieleen? No minulle jäi niin kuin se, että heillä oli niin kuin kokemus siitä, että se terapeutti on heidän puolella. Ja se kuulee heidät ja heidän tarinansa. Ja silti se terapeutti huomioi heidän vanhempien tarinat. Että jokaisella on oikeus ja mahdollisuus kertoa ne ja tulla kuulluksi. Ja sitten myös se, että toinen niistä vanhempien niistä tytöistä oli ollut sijoitettuna ja hoidossa toisessa psykiatrisessa tämmöisessä yksikössä, niin hän puhui siitä, että hänet aikaisemmin nähtiin vaan ongelmanuorena. Kaikki ongelmat oli vaan ensisijaiset. Mutta että nyt hän on tyttö, jolla on erilaisia vaikeuksia, mistä voi selvitä. Kyllä, ja hänet on nähty siellä juuri semmoisena, kun hän on. Aivan. Sinä ihmisenä ja tyttönä, nuorena. Mutta mitkä oli ne siuna? Joo, no hyvin pitkälti nuo samat asiat. Ja minusta oli myös todella hieno hetki havaita siinä, kun he olivat siinä 2. Ja siinä meistä joku esitti kysymyksen, että mitkä esimerkiksi on sellaiset vahvuudet, mitä on tullut esille tässä nyt, kun olet tehnyt tätä tai ollut täällä sijoituksessa, ja jotenkin he niin kuin kuvasi sitä heidän elämää, miten se on kohentunut siinä ja on koulua suoritettu ja muuta, niin toinen tytöistä vähän mietiskeli ja jotain siinä sai sanottu, ja siinä vaiheessa toinen oli heti tsemppaamassa, että no hei, että tämähän on se sun vahvuus. Niin, että, niin. Että jotenkin se, että kyky nähdä itsessään niitä vahvuuksia ja kyky nähdä myös siinä toisessa ja tuoda esille niitä ja yhdessä vahvistaa toinen toisiaan. Kyllä. Ja sitten tietysti kun sitä laitostyötä on pitkään tehnyt, niin se myös, niin kuin, että mutta näinhän se on, että children and parents belongs together. Kyllä. Ja sehän on niin kuin tehtävä, että työntekijöiden tehtävä ei ole erottaa heitä. Meidän tehtävä on pitää ne yhdessä kaikin keinoin, mitä myö voidaan tehdä.
Joo, ja siitä myös tuli esimerkki näiden nuorten kanssa, kun juteltiin, niin siinähän tämä toinen tyttö sanoi, miten tavattoman huonot välit oli ollut vanhempiin äitiin ennen kuin sijoitus alkoi. Ja hän kuvasi kyllä hyvin konkreettisesti, että miten on parantunut siinä sen edetessä se. Ja kun on tehty alusta asti sitä työtä, että huolimatta siitä, että heillä on ollut lähes katkenneet välit, niin kuitenkin on vanhemmat otettu mukaan siinä kohtaa heti sinne. Ja sitten tietysti se oli myös semmoinen, että kun vanhemmat on alusta alkaen siinä työskentelyssä tai osa sitä hoitoa, tai, niin muistatko, kun tuli siitä puhetta, että vanhemmilta ei enää tule kritiikkiä siitä, että tässä yksikössä on paskaa ruokaa tai täällä ei, ei kuunnella minun lasta tai työ pesette pyykit väärin. Vaan koska ne on osa sitä kimppaa tavallaan. Niin, yhdessä hoidetaan niitä asioita. Pystytään puhumaan vielä vähän muistakin asioista kuin niistä pyykeistä tai ruuasta, mitkä kyllä on helppoja asioita ottaa esille. Ja tämä ilmiöhän on tuttu kyllä. Kyllä. Eikä sitä ehkä nyt jollain tapaa sitä vähän ajattelikin toisella tapaa, kun tuon kuulin. Niin, ja sehän ei ole kritisointia. Sehän on sitä, että heidän tapa pitää huolta niistä omista lapsistaan ja välittää sitä, osoittaa sitä välittämistä, että mutta ei ole muuta keinoa kuin se kritisointi. No niinpä. Se on yksi keino ottaa yhteyttä ja asia, mistä puhuu. Niin. Mä katson, että toi kello rientää, Hanna. Okay. Mutta että vielä se, että niistä feisiksestä, niistä tasoista, minkä eteen ne tekee töitä. Mitä sä niistä ajattelit? Mitä se istuisi vaikka tänne meille? No kyllä mä jotenkin näen, että siinä se semmoinen suunnitelmallisuus ja tavoitteellisuus, mikä koko ajan kulkee alusta asti mukana, niin se tuo toki rakennetta siihen. Ja sitten se merkitys sillä, kun se tehdään yhdessä nuoren kanssa, niin se on minun mielestä siinä yksi tärkeä asia. Niin, ja siinähän oli tietenkin, että yhdessä nuoren ja vanhempien kanssa mietitään niitä tavoitteita ja sitten niitä sen ohjaajien kanssa sitten niin kuin pisteytetään ja nuori itse piti pisteyttää ja semmoista. Ja sitten yksi juttu, mikä minulla oli vielä. Et muistatko, kun ne kertoi, että keskiviikko, kun koittaa, yhdessä kokoonnutaan vanhemmat, nuori, sitten se ohjaaja. Ja mietitään, että mikä suunnitelma viikonlopulle. Jos nuori on lähdössä kotilomalle, niin mietitään, että mitkä voisi olla viikonlopun suunnitelmat ja tavoitteet ja kaikki yhdessä. Kyllä, kaikki yhdessä. Ja sitten, kun palataan sunnuntaina, istahdetaan arvioimaan niitä, miten meni, mikä sujuu, mitä täytyy vielä harjoitella. No niin, mutta hei, nyt meidän pitää tämä meidän chatting-osuus pistää vähän jäihin. Mutta jatketaan vielä. No, tästä vielä. Meillä on niin paljon kokemuksia tästä, että ei ole saatu tuohon chattingiin niitä kaikkea purettua, niin sitten niitä on pitänyt vielä listata tähän. Yritetään käydä nämä läpi tästä. Eli mikä tässä varmaan tuli ilmi jo alussa, kun Outi puhui, niin erittäin tärkeää olisi koko henkilökunta ihan alusta asti saada mukaan tähän perhekeskeiseen ajattelumalliin. Ja se suunnitelmallisuus ja tavoitteellisuus, mitä me ollaan tästä puhuttukin jo. Ja tämä on aika iso asia myöskin, että jotta sinä pystyt lähtemään tekemään tämmöistä uuden tyyppistä työtä, niin jollain tapaa täytyy ottaa askel pois siltä omalta mukavuusalueelta ja sillä, missä sinä olet aina tottunut tekemään sitä työtä. Ja tästä meille puhuu myös työntekijät omasta kokemuksestaan, kyllä, että se on ollut haastavaa, mutta palkitsevaa. Ja se on kannattanut ennen kaikkea. Ja tosiaan se lähtökohtana, että se perhekohtainen työskentely, millä me saadaan, että he kokee, että he on mukana. Me ollaan samassa veneessä ja sitoutetaan, osallistutaan ne vanhemmat. Siihen liittyy myös tärkeänä se, että ohjaajien täytyy jollain tapaa päästä samalle tasolle vanhempien kanssa, ja jotta saadaan heidät nimenomaan mukaan, että me ei tavallaan vaan oleteta, että he osallistuvat, vaan me jotenkin osallistutaan heidän kanssaan. Aivan. Ja riisutaan roolimme, että kohdataan niitä ihminen ihmisenä, ja sitten myös se, että ei järjestetä ensimmäistä tapaamista. Tai tuleeko se myöhemmin muuten? Hetkinen. Ei, sanotaankin se myöhemmin. No niin, joo. Mutta että tosiaan, että tarvitaan se perhe ja nuori ja hänen verkostonsa ratkomaan niitä pulmia, ei työntekijät yksin. Koska helpostihan me ollaan niitä ongelmanratkaisijoita. Totuttu rooli.
Mm-hmm. No vielä viimeiset. Tästä me olimme jo puhumassa. Niin, no. Eli siinä vaiheessa, kun ensimmäinen tapaaminen vanhempien ja nuoren kanssa on ja vanhemmat tulee yksikköön kenties, niin se ei ole ehkä sitä, että lähdetään ensimmäisenä käymään niitä osaston käytäntöjä tai tiettyjä sopimuksia tai muita käytännön asioita, vaan lähdetään kuuntelemaan sitä, että mitä perheellä on sanottavaa. Ja heillä on valtava taakka ja tuska ja suru ja kriisi, niin annetaan tilaa siinä kohtaa sille ja otetaan vastaan siinä se, mistä hyö haluaa siinä kohtaa puhua ja käsitellä. Ja koska sillä sitä rakennetaan sitä luottamusta ja sitä suhdetta ja sitoutumista yhdessä olevien tavoitteiden eteen. Ja sitten tämä ryhmä, tämä oli hirveän mielenkiintoinen. Et millä tavalla niin kun se yhteisö hyödynnetään sen kunkin nuoren niin kun kohdalla? Kyllä. Ryhmä luo kuitenkin tietynlaista sosiaalista painetta kaikille ryhmän jäsenille, ja jotta se saadaan positiivisella ja eteenpäin vievällä tavalla niin tulemaan esiin, ja jokainen saa siitä hyödyn. Mm. Se oli se, mitä siinä puhuttiin. Ja kollegat kertoi siellä, että siellä nuoret vertailee, että hei, että minkä verran sä oot saanut nyt pisteitä tai että millä tasolla sä meet ja semmoista positiivista tsemppausta. Ja koko ajan tosiaan prosessia siellä laitoksessa ohjaa ne tavoitteet ja hoidon eri vaiheet ja sitä eteenpäin vie se nuoren aktiivinen oman käytöksensä muuttaminen ja vastuu siitä, että se etenee hoidon avulla tietenkin. Ja sitten niissä group homeissa, miksikä niitä nyt suomeksi käännettäisikään, niin siinähän oli hyvin keskeistä, että niiden itsenäisten taitojen opettelu. Että me työntekijät, niin kuin sielläkin, me ollaan vaan hetki niiden nuorten elämässä. Ja tavoite on, että he niin kuin pääsee aikanaan rakentamaan sitä omaa itsenäistä elämäntarinaansa, missä he sitten ikinä asukaan, ja siihen tarvitaan niitä itsenäistymisen taitoja. Ja siellä esimerkiksi oli näitä keittiövuoroja, ja jokainen vuorollaan valmistaa koko sille osaston nuorelle. Niin, siinä on totta kai erilaisia tehtäviä jaetaan niin kuin jokaiselle, jotka auttaa, mutta se on jokaisen nuoren vastuulla tiettynä päivänä. Paljon on tässä nyt kerätty tätä ja tuntuu, että vielä enemmän olisi varmaan kerrottavaakin. No olisi! Mutta jotenkin kaikesta tästä työskentelystä, mitä me siellä nähtiin ja mitä me tavallaan nähtiin, se työntekijöiden oma suhtautuminen ja asenne ja tavallaan se, niin kuin se työote kaikki sinänsä. Ja sitten mitä nämä nuoret kertoi, niin tämmöinen ajatus, että se on se tulevaisuus ja ne tavoitteet, millä tulevaisuuteen päästään, niin ne on mitkä tässä kohtaa myö jaetaan ja mitkä vaikuttaa siihen, miten tätä suunnitellaan ja miten lähdetään etenemään. Mm. Ja se myös mahdollistaa sen, tämä ajattelu, että myö ei sitä historiaa jaeta, mutta se tulevaisuus, ja silloin se on yhteinen kokemus. Kyllä. Mutta kiitoksia kaikille mielenkiinnosta. Tiedätkö mitä, Hanna? Me ylitettiin meidän aika ja piti olla kysymyksille tilaa. Mitenköhän Marjukka meille käy? Mutta kiitoksia kaikille.